99. 99. Genetiivi. Genetiivi. Ystäväni kissa. Ystäväni kissa. Ystäväni koira. Ystäväni koira. Lapsieni leikkikalut. Lapsieni leikkikalut. Tämä on työkaverini päällystakki. Tämä on työkaverini päällystakki. Tämä on työkaverini auto. Tämä on työkaverini auto. Nämä ovat työkavereideni työt. Nämä ovat työkavereideni työt. Paidan nappi on irti. Paidan nappi on irti. Autotallin avain on poissa. Autotallin avain on poissa. Pomon tietokone on rikki. Pomon tietokone on rikki. Ketkä ovat tytön vanhemmat? Ketkä ovat tytön vanhemmat? Miten pääsen hänen vanhempiensa talolle? Miten pääsen hänen vanhempiensa talolle? Talo on kadun päässä. Talo on kadun päässä. Minkä niminen on Sveitsin pääkaupunki? Minkä niminen on Sveitsin pääkaupunki? Minkä niminen on kirjan otsikko? Minkä niminen on kirjan otsikko? Minkä nimisiä ovat naapurin lapset? Minkä nimisiä ovat naapurin lapset? Milloin on lasten koululoma? Milloin on lasten koululoma? Milloin on lääkärin vastaanotto? Milloin on lääkärin vastaanotto? Milloin ovat museon aukioloajat? Milloin ovat museon aukioloajat?